Joo, mikki voisi toimia, jos sen pistää päälle. Mikäpä? Hieno homma. Nyt varmaan kuuluu ääni. Ja kamerakin on. Mut pitäis tota noin niin... Tällä näköjään se hyppää taaksepäin, mutta miten se potkaisee? Potkaisemista pitäisi harjoitella. R1 ja tatti. Ei toimi. Näitä ainakin vetäytyy. Tuosta sai kahdelle kädelle. Tästä voi näyttää emoten. Tosi paljon hyötyä. Perushyökkäys. Voimakas hyökkäys. L menosuuntaan ja RP. Siis L tarkoittaa niinku vasenta tattia vai? Okei, okay, joo. Joo, okei. Okay. Se on vähän herkkä. Mikä on tosi ikävä, koska tää pitäisi tilanteessa lähteä aika nopeasti. On jump attack. Eli miten tää hyökkää hyppää? Se oli se toinen juttu, mikä piti selvittää, miten... RT mitä? Painan tätä. Tosi vaikeeta saada niinku yhtä aikaa toi vasen tatti eteen ja right buttonia painettua, että se potkaisee. Right triggeriä L. Mä en tiedä mikä tää potkun periaate. Tää on nimenomaan, jos yrittää niin kun... Tää tosi samaan aikaan pitää nyt painaa eteenpäin. Ja... Painaa tota niin kun oikeeta olkapäänappia. Koska siis muuten se tekee ton hyökkäyksen, niin... On muuten äärimmäisen... Mä oon melko varma, että tää ei tule lähtemään sitten taistelutilanteeseen. Riippuu vähän kans varmaan tästä kapulasta, mutta... Saisiko jonkun makron tähän? Hehehe.
Okei, nyt se mä sain ton hyöpyn ensimmäisenä. Pystyykö tän tekemään juoksusta? Ei pysty. Eli paikaltaan nää kaikki tehdä. Sekä potku että hyppyyhäkkäys. Mitä ei oikeesti tosielämässä tietenkään tehdä. Tässä on yllättävän niinku realistisia jotkut piirteet tässä mekaniikassa. Toikin oli sillä lailla turhautunut mun harjoitteluun. Juoksusta hyppy on sit pohjaan, B-pohjaan ja sit vauhdissa 2 kertaa. Mitä ihmettä? Siis juoksusta B-pohjaan. Tuo rolli. Mä puran tähän vaikka turhautumisen. Sovitaan niin. Juoksusta B-pohjaan. Ja sitten vauhdissa 2 kertaa. Kuka näin tän kontrolliskeeman on ihan oikeesti suunnitellu? Siis tää on vielä niinku ymmärrettävissä. Mut sitten sun täytyy jotain epäloogista yhdistelmää pistää niinku. Okei, katsotaan nyt mitä mä oon oppinut. Eli potku. Joo, suunnilleen lähtee. Hyppy. Joo, sekin suunnilleen ehkä lähtis. Juoksusta. Tosi paljon tätä B:tä täytyy tässä hakata. Ja tässä on aika tiukka tää ajoitus. Myöskin. Yritän potkua jo tässä saada aikaiseksi. Tässä on siis juoksu. No miten dashi tehdään sitten? Paikalta ihan onnistuu. B-pohja. Kerrottu vauhtia. Okei, joo. Eli niin. B-pohjaan, että se alkaa tehdä sitä. Joo, sitten se. Sen täytyy silloin hetken aikaa mennä kiihtymiseksi, ja sitten niinku joo. Et sitten kun se on vauhdissa, niin sitten vasta hyppää, joo, okei. Tämä alkaa olla vähän ymmärrettävämpää.
koska noita tyyppejähän vastaan tarvis nyt tota potkua. Eikä rouluja. Yksi kerrallaan. Nyt on nyt. Kova se on helmä. Jalkapalloa voi pelata näillä. Peekaboo. Niin, akrokettu. Tuntuu melkein mahdottomalta toi potku. Vaikka mä oon saanut sen aikaiseksi, niin se vaan ei silti lähe. Tietysti, koska miksikä se? Ei vaan lähde. Siis niinku... Mun refleksille vaan ilmeisesti liian... ...ja hidas. Tää liian ahdas se tää näin, nimenomaan tää ikkuna, että pitää saada aikaiseksi. Ja sitten tää, että tatti pitää olla... Tatti pitää olla oikeassa asennossa just, niin siinä tulee niinku vaikeuksia sitten. Muuttamisessa, kun tän kanssa nimenomaan tarvis sitä... Ei sotkettanut jostain syystä. En tiedä miksi. Koska niin... Nyt tuli. Jee. Tää on ihan hyvä. Eikä siinä ole mitään haittaa, jos mä kuolen tähän näin niinku bonfirein ulkopuolelle, koska miksi ehkä tähän. Näitä lisää. Onko näistä mitään hyötyä, näistä romuista, mitä kerää?
siis jos haluaa niinku larpata niinku Hollow Warriorin, niin mikä ettei, mutta voiko niitä myydä jonnekin tai hajottaa rakennusaineeksi? Niistä on hyötyä varmaan kai sitten. Vaan tuntuu hirveen. Kiva kun tyypeillä tuo ylhäällä on muuten loputtomat pommit. Niin vaan tuntuu hassulta, kun ei saa sitä toimia silloin kun haluaisi. Ja näiden tämmösten juttujen takia ihmiset rupeaa käyttämään makroja sitten. Että ne painaa jonkun yhdistelmän johonkin nappiin ja sitten painaa siitä niin ja sitten räjähtää. Se on aika jännä juttu. EU-urheilussahan makrojen käyttäminen ei välttämättä ole millään tavalla niin kuin laitonta edes. Tietyt makrot on ihan ok. Tässä pelissä on muutama sellainen liikesarja, mistä peli ei kerro mitään. Kannattaa kokeilla vähän kaikenlaisia. Tämä on muuten tosi vanhaa pelisuunnittelua tämä, että täytyy nämä liikesarjat itse keksiä ilman mitään opastusta. Ja tämä on niin kuin tyyliin Ysärimäestä niin kuin pelisuunnittelua. Tässä on joku ihan täydellinen vanhus ollut tätä suunnittelemassa, tätä Dark Soulsia näköjään. Koska siis peli ei ole vaikea, pelaaja on vain huono. Tää on nimenomaan tää, että tää täytyy selkärankaan opetella. Ja tää on niinku, jos lapset kyselee, että miksei vanhemmat halua heidän kanssaan pelata pelejä, niin se voi olla, että niinku nää refleksipohjaiset pelit, niin vaan ei yksinkertaisesti enää 30 jälkeen oo sillai. Niitä ei oo ihan niin hauska pelata, koska on vähän hidastunut. Siinä 28-vuotiaana, 26-28 about niillä tienoilla, hidastuu vähän refleksit. Sen verran, että niin kuin ei välttämättä enää ihan kannata haaveilla e-urheilijan urasta. Että ne millisekunnit alkaa olla tärkeitä tämmössä, jos on niin kuin oikeesti niin tietty määrä freimejä niin kuin aikaa lyödä se isku. Joo, tää on ihan puhtaasti niin kuin, että sen pitää mennä tonne selkärankaan. Toistoja. Tää on ihan sama juttu, kun tosielämässä opettelee polokneesialaista miekkailua. Asiat vaan pitää mennä selkärankaan, ne pitää harjoitella niin monta kertaa, että menee selkärankaan. Tietokonepeleissä tää on suhteessa helppoa. Mut mullakin tää ohjain on vanha Xbox 360 niinku ohjain. Toimii edelleen useimmissa peleissä, mutta siinä on niinku omat väljyytensä ja omat ajoituksensa. Et sitten jos mä jollain toisella kontrollilla tätä pelaisin, niin saattaisi olla vähän erilainen tilanne. Joo, ehkä sitten vanhemmilla ihmisillä on myöskin kärsivällisyyttä. Toisaalta se on myös kulttuuriero, että silloin aikoinaan niin pelit oli vaikeampia, ne vaati omistautumista. Niissä ei pidetty kädestä kiinni. Nykyään on pidettävä kädestä kiinni. Nykyään mobiilipelin on vakuutettava pelaaja 2 minuutissa. Muuten retentio tipahtaa kuin lehmähäntä. Eli niin kuin enemmän
enemmän tosiaan niin pidetään nykyään kädestä kiinni. Ja se Dark Souls ei pidä niin paljon kädestä kiinni, se tekee sitä retro-maisemman pelin. Tulee hiki. Jos mulla se on ihan millisekunnin ajatuksesta kiinni oikeesti mulla. Ainakin tämän kontrollerin kanssa. Mä en tiedä saisko sen niinkun, oisko se näppäimistöltä jos pelais niin hiiriä näppäimistön kanssa, että saisko tän niinku painattua jotenkin helpommin, vai onko tää vaan niinku parempi peli kontrollerin kanssa. Ylipäätään tämän tyyppiset pelit, mä oon kokenut, että kontrolleri on kivempi. Ja samoin lentopelit. Noniin. Nää on tää on niinku katsonut, että mitä ihmettä toi tyyppi duunaa. Jo vanhemmat ihmistähän pelaa niinku kaikkea hassuja pelejä, niinku Tarkovia muun muassa. Kannattaa kohdistaa myös teput, koska se oi. Joo, yleensä niinku, miten se oli kanssa Star Trekissä, että yleensä tulitus kannattaa suunnata vihollisaluksiin, se on tehokkaampaa. Se varmaan ei haittaa, jos mä pahoittelen. Merchant ahead. Niin se on tuo pohjalla ja sitten sinne vaan pitäisi mennä. Mä ajattelin käydä kauppialueena sitten kun mulla olisi jotain vaihdettavaa. Hetkinen, katooko noin kokemuspisteeksi nää mun keräämät sielut, kun mä käyn nuotiolla? Se ei ollut myöskään ihan selkeetä. Noniin! Viimeinkin sain tän toimimaan. Tää oli niin iloinen, kun tuon sai kerrankin toimimaan. Ja taas kannettu. Niinku tää on just tää, että ei mulla ole aikaa taistelussa niinku hieroa tota noin niinku, jos se nyt tulis sieltä se potku tai hyppylyönti.
Tässä ei sentään voi niinku häiritä noita heittämällä niitten kuolleita kavereita niitten päälle. Vasta tuossa lopussa lukitsin sen tuohon noin tyyppi. Mä oon katsellut noita ohjeita netistä, en on eri mieltä siitä, että pitääkö se sitä tattia painaa vai pitääkö työntää eteenpäin. Koska... onko noissa sielussa jotain? No lähinnä tuossa noin niinku... valuutassa, että niin kuin jos mä menen sinne kauppiaalle, niin... tai mitä niille tapahtuu, että jos mä käyn nuotiolla, niin katoako ne kaikki mun taskusta? Jotain epäselvää. Kaikki tässä on epäselvää! Sun täytyy kysyä melkein, että mikä tässä pelissä on ihan oikeasti selvää? Onko tässä kommunikoitu jotain ihan oikeasti sillain niinku... tai niinku tarkoituksella, että niinku pelaaja ymmärtäisikin heti alussa jotain. Koska siis tutoriaalihan on melko niinku mitätön. Tässä näin. Et niinku, ei voida puhua, että tutoriaali välttämättä opettaa muuta kuin pari juttua. Ja kun tutoriaalin pitäisi perusmekaniikat kuitenkin niinku opettaa. Se on kyllä hauska, kun noin tommosia... puimureita. Tääkin on itse asiassa hauska mekaniikka loppujen lopuksi, että sä niin kun noi perusvihollisetkin, jos sä vaan pelaat löysirantein, niin ne antaa sulle kans niin kuin selkää. Ihan niin kuin. Niin just tää, kun mä menin nyt tänne nuotiolle. Mähän pystyn näitä sieluja käyttämään. Mut sitten kun mä kuolen, niin nää kaikki katoo, eikö? Jos mä saan niitä kerättyä takaisin. Joo, ja sitten jos mä kuolen toisen kerran, niin ne maahan jääneet sielut niin vaan katoo, että mä en saa niitä ilmeisesti takaisin. Noniin, nyt se lähti toisen hyväkkäys. Tai mikä lienee. Ilmeisesti se tekee siis ton lungen, jos niinku vastustajan tarpeeksi lähellä tai jotain sinne päin. Ostan kyllä ajatuksen, siis tää on. Tän kaverin kanssa nyt olisi kiva, jos se lähtisi niin kuin omalla ajallaan se oikea-aikaisesti se potku. Koska muuten mä teen tälleen perinteisesti, mä vaan rullaan pakoon, koska... Nyt se toimii.
Joo, ne katoo jos kuolet ennen kuin saat poimittua itsellesi. Joo, näin mä käsitin kanssa. Ja se on silleen, niin kuin, että se aiheuttaa semmoisen pienen jännityksen tähän peliin. Että niin kuin, pieni motivaatio. Että sä et voi vaan kuolla ja aloittaa nuotiolta. Jos ne säilyy siellä, niin, kuin, niin sä vaan käyt sitten joskus, pääset yhtä pitkälle. Vaan että jos sulla on niin kuin periaatteessa toinen elämä. Mutta jos et sä onnistu sitä poimimaan ja sähläät, niin se on siinä sitten. Joo. Mä en tiedä, voisiko noi parhaimpia. Yksihän on se, että mä rollaan ohi ja yritän tökätä sitä selkeään, koska kun se toimii, niin se on oikein kiva. Sitten rollaan pakoon, niin... Tää on vähän aggressiivisen se edellinen kaveri. Ja on ihan hauskaa tietysti. Kato. Joo, tossa muuttuu selkeästi tän stance. Joo. Olisiko toi vähän pätevämpi vastustaja kuin se ensimmäinen? Kun tässä näkyy, miten siis se hahmo muuttaa niin kuin toimintamuotoa. Siis tila vaihtuu. Ja se on, niin kuin, se on ehkä niin kuin pelin kehittämisen kannalta mielenkiintoisempi juttu kuin niin kuin... Se on kaikki muuten kuolla. Noin. Et niin kuin... Joo, koska siis pelin tekoälyn ohjelmointi sillä lailla, että se ei ole liian epäreilu pelaajaa kohtaan versus se ei ole liian helppo. Se on äärimmäisen hankalaa. Sitten sun pitäisi tehdä, koodarin pitäisi pystyä se tekemään myöskin sillä lailla, että animaatiot sulautuu toisiinsa ja että niin kun se on vielä niin kun järjellinen määrä koodia. Eli mitään tekoälyä ei yleensä käytetä näissä peleissä sen takia, että se on turhaa. Ja tässä on niin kun Dark Soulsissa näköjään, mitä mä oon huomannut, niin näillä on erilaisia käyttäytymismalleja näillä vastustajilla. Niillä on myöskin erikoislyöntejä. Ne on, tuntuu tyhmiltä, mutta välillä sitten niin kun ne toteaa, lukeekin tilannetta eri tavalla. Päättää, että okei, tulenkin aggressiivisemmin päälle. Ja niin kuin siinä on semmoisia hyvin pieniä muutoksia niiden käyttäytymisessä, mikä on oikeasti aika jännää. Että tämähän on luultavasti käytetty ihan törkeä aika nimenomaan tämän pelin niin kuin tekoälyn taas. Tietysti sä voit olla nopeampi kuin ne, ja ne hienoudet ei näy niin kuin. Että hirveän paljon niin kuin se, mitä pinnan alla toimii koodissa, niin se vaan ei tule ikinä pelaajalle näkyväksi. Pelaaja ei tiedä, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Mä en tiedä, mikä tuossa olisi äskeisessä kohtauksessa ollut se ton keihästyypin kanssa oikea taktiikka, kun se lähtee aggressiivisesti. Sitten täytyisi vaan niin kuin potkia sitä. Mä en ole vielä niin kuin sitä haltsannut. Lähtee mieluummin toi lyönti, niin. Noin, nyt se lähti oikeesti. Juuri tää taktiikka on se, mitä mä tarkoitan. Ja niin kun, tää on muuten itse asiassa, toi on tää kovempi kaveri täällä. Eikä haittaa, jos mä tuun kylään tästä. Etäisyyttä. Oho, sehän pääsi karkuun. Ei kai haittaa. Tulee varmaan haittaa, jos mä juon parannusjuomaa tässä vaiheessa. Se on muuten aika raskas kaveri. Tai no, tästä tosi näin. Mä en tiedä. Laadittu.
sitä hyppäämistä taas. Sitten täällä oli yksi paikka, mistä pystyisi hyppäämään, mutta se on sellainen vähän näytti tuossa. Tää ei välttämättä tule niinku minkäänlaista hienoa televisioviihdettä tai YouTube-viihdettä tästä tosiaan niinku siitä, että seurataan miten mä harjoittelen sitten mä liikesarjat mun selkärankaa. Se on vähän ehkä sellainen tylsää katsottavaa, kun niinku... Tää on se, että miten joka pelissä melkein joutuu tekemään, että sä joudut opettelemaan sen pelin mekaniikat ja sitten ne pitäis mennä selkärankaan. Eli jos mä teen sen huonosti, niin se vaan tekee ton lukkeen. Selvä. Mikä voi joissain tilanteissa itse asiassa olla, jos se oli tarpeeksi lähellä ja mä ajattelin hypätä VR, niin lungekin voisi toimia. Mä en tiedä mikä tää erikoishyöty tästä hitästä, vaan tästä on. Tuo muuten täyttää tosi väkivaltaiselta, kun se tökkää ton miekan tonne. Sisään. Aha, siellä on joku. Olen ihmiskeilapallo. Ah. Beating to a pulp head. What? Well now, you seem to have your wits about you, hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. Things are getting treacherous in these parts. A horrible goat demon has moved in below. And up above, there's that humongous drake and a bull demon too. If you stick around this place, it might end up being your grave. Kiva kaveri. Okei, eli... Mulla on 2300 sieluja löytyy. Hommia löytyy, talismaani löytyy. No te näette mitä tästä löytyy. Mitä kannattaa ostaa? Ah, mä voin jättää viestejä niinku muille. Niin kuin FU. Joo, kaikki. Paitsi ne, jotka on taistelijat, jotka on menettänyt toivonsa, niin ne ei ole kovin iloisia. Potto mulle spoke. Ehdottomasti kyllä. Okei. Okay. Olisiko tää avain ihan ok? Mulla ei nimittäin ole siis sitä master keytä. Sitten täällä on myöskin niinku aseita. Ja niitä on tässä jousenkin varmaan. Kun mulla taisi olla jonkinlainen jousi, mutta mulla ei ollut huoli. Standard arrow. Kympin kappale. Mä taidan ottaa ton... avaimen.
Hanselia äsken vai? Noin. Thank you kindly. Hehe. Be wary of enemy. Se on ihan hyvä, että on... Musta on varoittaa. Se nimittäin saattoi olla jotain... Aha. Jotain poru... Jotain hyödyllistä näissä... ...tynnyreissä. Jaha, mulle. Ah, throwing knife. Okei, no on tämäkin tietysti varmaan jonkinlainen kaukoase. Arkkitehtuuria täällä. Niin me olemme tässä paikassa, missä piti osata hypätä, en mä en osannut. Kokeillaan. Täällä on noita noin epäkuolleita, johon voi purkaa turhautumisensa, kun epäonnistuu. Sinä olet seuraava. Ohohoho. Onks se ihan terve kaveri? Nää on niitä kuuluisia hangaroundeja. Niitä on joka paikassa. Absoluuttisesti teurastaa myös. Tämä oli tämmönen pienimuotoinen väijytys ilmeisesti. Ah, ananasmehua. Ilmeisesti. Ilmeisesti keskiaikaista ananasmehua. Ananasmehua on sikäli vitsi, että Tarkovissa löytyy joka paikasta ananasmehua. Se on se, millä taistelijat elää. Kyllä se nyt tonne varmaan kannattaa mennä sitten.
otti vahinkoa vähän siitä, että mä tipahdin sen pään päälle. Higher ground. Teillä ei ollut. Niin taas. Ehkä mä oon vaan liian hidas. Muistatko miten pärry tehtiin? Siis se on ainakin kilvellä, se lähtee tästä vasemmasta olkapäästä. Mä en tiedä mikä tää vasen liipa siis sitten taas on, toi tommonen swipe. Hauksen läskisankari. Ei, vähän liikaa. Siis se on, mikä on? Tämä on. Nyt ei myöskään niinku... Pisti tää on aika tarkka tosta hyppäämistä kans, että... Left shoulder on tämä left triggeri. Okei, näköjään se pysäyttää muuten, mut... Kilpi elää voi juosta, mutta toi left triggeri niin pysäyttää mut välittömästi. Mikä on ihan taktisesti siis kiva, jos haluaa pysähtyä vaikka tähän reunalle. Jotenkin lähtee liian aikaisin toi hyppy, tai sitten mä oon vaan liian hidas. Pitäis mennä kommandona. Ei ehtinyt tuohon nopeutta. Tästä pääsee. On siellä joku tyyppi. Häpeä nurkassa. Mitä? Joo, Firelink Shrine. Joo, tää oli se reitti. Lucky body. Humanity. Saan ihmisyyttä rotalta. Firelink Shrineissa oli paikkoja, mitä ei ole vielä tutkittu, mutta niin mä yritän nyt selvitä ensiksi täällä näin. Niin. Tuosta varmaan voisi muuten hypätä. Jos hyppäis oikein sen suuntaan. Nimittäin.
Ja näin keksittiin parkour. Mä en tiedä miksi se hyppää niinku se. Ehkä collision sperin takia tai jotain. Sielläkään tulijat varmaan kannattaa sen ensimmäisenä aina lähteä. Huono blokki tuossa äsken, mutta ilmeisesti tässä ne, jos sä oot vähän myöhässä, niin sä saat vaan osanin avauriosta. Tää on kans niinkun hyvä piirre pelissä. Eli että sä saat niinkun, että jos sä vähän sinne päin pelaat, niin sitten se ottaa sen kuitenkin huomioon. Ja se on ollut tosi vanhanaikaista pelisuunnittelua, että kaikki täytyy onnistua täydellisesti, muuten ei niinku onnaa. Ja tässä on vähän samanlaisia, tosi vanhanaikaisia piirteitä tässä Dark Soulsissa, toisaalta niinku tosi moderneja myös. Et on selkeästi niinku hierottu hetken aikaa tätä näin. Tuolla on tyyppi, jolla on päätulessa. Tai kova äijytystä. Ihmisyyttä tyypiltä, jolla on pää tulossa. Selvä. Niin tää ei oo tarkoitettu hypättäväksi, vaan että mä pääsen tästä näin niinku tiputtautumaan tänne. Se kauppias on niin hauska, niin täytyy mennä kyllä sen luokse uudestaan. Oli ilmeisesti panssariakin. Tää ei tainnut olla se kauppiaan suhteen. Vahva ehkä. Tai sitten se oli. Taas ihan hukassa. Sillä on ollut tota rankka ilta. Try rear. Puoliksi vahingossa törmäsin siihen kauppiaaseen, niin en taas muista missä se on. Pieni taso, mutta pääsee eksymään. Mennään takaisin. Joo, noin tosi hyödyllisiä viestejä, mitä pelaat jättää niinku. Hyvä perse. Siis kiitos. Käytit 100 sielua tämän viestin kirjoittamiseen. Toivottavasti tunnet olosi hyväksi autettaisiin muita pelaajia huomaamaan tämän.
en ole vieläkään päässyt tonne. Tuolla on noin... Niin se on tuolla. Joo. Eli toi noin kaksi tyyppiä pitäisi hakata, että pääsee kauppaan. Tää on vähän sama juttu kuin lähikoukaupan edessä olisi niinku tyyliin pari tommosta näin niinku... länsikoottia keihänen kanssa. No muuten... No, on mennä mehulla sitä selviä. Tai... Pessinimehulla mitä lienee toi. Haastavampi tää kaveri, mutta... Stab, stab, stab. Jos sinä juot, niin minäkin juon. Tyylipuhtaasti, mutta no. Kuulin ton noin jalkojen läpsätyksen. Tietysti ne on ollut sun kauppatavara. Ei ollut varmaan. Ei sitä haittaa. Hassu tyyppi. Oh, there you are. Still keeping your mind. Se oli suomalainen. Se on ihan mahdollista tietysti. Don't be a nitwit. Never hurts to splurge when your days are numbered. Ilmeisesti tuolla sepällä voi sitten niinku käydä päivittämässä, sitten kun semmoisen löytää aseita. Tätä on suositeltu itse asiassa. Paljonkohan se maksaa? Oh, thank you. Very much. Come back soon. Kova nahkapanssari. Chaini on vähän parempi, mutta se ei ole... Se ei ole yhtä hyvä, jos saa salamasta. Painon näköjään muuten vaikuttaa kans aika hyvin tuohon nopeuteen. Mä katsotaan, että on juoda, mutta meni jo.
Oo. Ei paha, tää saattais ehkä muistan olla tämmönen enemmän kommandona meneminen, niin mulle sopivampi juttu. Jos haluan Loreen tuo niin item descriptionit. Vähän ehkä tässä vaiheessa kiinnostaa tää. Enemmän tää tekniikkaa. 3,5 kiloa. You again. I hope you've brought plenty of souls. Ja että item descriptionissa on vinkkejä, miten sitä kannattaa käyttää. Mistä ne muuten löytyy ne item descriptionit? Dogletispe. Tässä tietysti suunnitella. Titanite shardeja. Okei, eli tällä saa päivitettyä aseita plus vitoseen asti. Näiden aseiden pitäisi jotenkin myöskin niinku kuulua tämmöstä pikkulinnut lauleskeli. Okei, eli tosta pääsis nyt ehkä paremmin hyppäämään sitten. Toi ei ollut kovin fiksu.
I did it. No niinpä tietysti. Okei, ja mitä mä oon saavuttanut tällä? Tää on taas tyyppi, jolla on pää tulossa. Light crossbow. Need holding with both hands. Ymmärrän. Sentään ei jouset ja jalkajouset käytä samoja ammuksia, mikä on ihan totta. Siis jousi pystyssä tarvii vaan olla se nuoli niin paljon pidempi, kun taas niin kuin jalkajous se poltti voi olla lyhyempi. Jousessa tarvii vetää se niin pitkälle taakse, niin tämän takia. Ja niin mä en vielä ostanut tänne jousta. Tässä on tapahtunut jotain tosi hassua. Oh, you again. I hope you've brought plenty of souls. Kyllä melko se ärsyttävä tyyppi. Tonnin verran tarvitaan sieluja. What a waste of time. Mikä tietysti. Talismaani. Ja tää on sun ase. Paras kilpi. Sieluja tarvii sekä varusteiden hankintaan että tähän näin niinku. Sitten jotkut on varoitellut niinku ylilevuttamisesta, että periaatteessa niinku kannattaa käyttää vaan kun tarvii, joten en tiedä. Pitää pelata niin hyvin, ettei ota osumaa.
Pelastetaan nää kaksi kaveria tästä hoidella. Mä voisin sanoa, että tää pieni nopeusero nyt kevyemmässä lastissa ihan on merkitsevä jopa. No niin, älä mene karkuun. Mulla on muuta tässä. Riippuu millaisia ominaisuuksia haluaa kilveltä. Mitä oltiin varoitettu? Niin, että siis kun ne maksaa ne myöhemmät tasot niin paljon, niin sitten sulla ei enää olisi niin varaa periaatteessa. Näköjään saa ihan kivasti etäisyyttä, niin... Tässä mennä ihan ok. Niin, nyt oli sillä ihan... Toi meni ihan kiva. Kattelin chattia, viholliset saa enemmän sieluja, mikä kyllä kompensoi sitä, ainakin teoriassa. Tuo on tietysti se, että mihin sitä käyttää. Ilmeisesti kaikki tähti pikkasen suunnitelmallinen olla niinku tuossa. Tulin taas paikalle, eikä haittaa jos mä... Oh, there you are. Still keeping your marbles all together? Then go ahead, don't be a nitwit. Never hurts to splurge when your days are numbered. Kauppias. Yes. Thank you, Kai. Thank you kindly. Vasemmasta olkapäästä saa. Mulla pitäisi olla nuoliakin. Vai pitääkö ne pistää kans niinku... Ja
tänne näin. No okei, tuohan tähän menee. Joo. Miksi teit noin? Okei, siinä on näkymätön muuri. Tuo oli tosi pahastuneen näköinen, että miksi rupesit ampumaan minua? Again. I hope you've brought plenty of souls. Kuta mä tapan tuon tyypin, ihan oikeesti. No, olisiko nää... Nää taitaa olla niinku... Vähän parempia, joo. Vargia rouvurina rouvurina. Thank you, Kai. Spank you. Ilmeisesti ei löydy yhtään mitään, että se on vain jostain tietystä paikoista. Tässä harjoitellaan potkua. Niin kuin näkyy, se onnistuu todella hyvin edelleenkin. Kolmannella yrityksellä. Tällä peliohjaimella lähtee vähän huonosti. Tää on paljon siistimpi. Tässä tuntuu kai, että tässä on enemmän niinku... Kun se on teoriassa sama liike. Mä työnnän valaisinta tattia eteen, painan nappia. Oikealla niinku... sormella. Niin. Et ilmeisesti tää on vähän jäykempi tää olkapäänappi, kun taas liipasin lähtee huomattavasti helpommin oikeeseen aikaan. Tai jotain sinne päin. Yksi kerrallaan.
Okei, eli jos mä tipahdan jostain, niin mä siihen paikkaan, mihin spawnaan, niin tulee myös mun nää kadonneet voimat. Tää on mielenkiintoinen. Toi on ihan kiva tietysti, koska mä en välttämättä halua hypätä, että mä saan kuiluun siis hypätä, että saan kadonneet voimat takaisin. Tätä käytetään. Tämmönen näin niinku... Okei, tässä tapauksessa kuolit niin nopeasti, että varmaan peli ei tallentanut sen viime paikaksi sitä siltaa. Mistä tipuit näin ainakin veikkaa. Okei. Paljon mahdollista. Mä mietin vaan, että mistä tätä swipea niinku tulee käyttöä. Kyllä se siitä, pikkuhiljaa. Tuossa tuli, se on hyvä näköjään kun backstappää, niin tulee noita haavoittumattomuus feimejä. Eli selkeästi toi äsken löi, mutta kun mulla oli backstap-animaatio kesken, niin mä olin niin sanotusti haavoittumaton. Tuota pykättää enemmän siis. Niin, weapon at risk. Se nyt, tarkoittaako se nyt sitä, että mukaan miekka kakkana? E-frameja. Eli swipeja, joo, parryä käytetään. Mä en saanut kilpeä esiin. Miks? Aa, mulla on menu päällä. Tää menu on päällä, niin ei pysty hyökkäämään. Joo. Mikä on?
ymmärrettävää, mutta varsin harmillista tietysti. Mulla tätä asemaa rikkoutumassa. Kappialta sai sitä juttua. Mulla ei nyt enää yhtään valuuttaa tietenkään ole. Onneksi. Kakkosmiekka. Tämä meni vähän tuo meni ihan raivolla kyllä. Tuossa oli vasemmalla ylhäällä oli... Tää näin niinku toi, tossa on ilmeisesti toi kuntoluku, niin se on... Double display. Joo, fysikaali minus 16. Minä eihän se paha, mutta... Siinä on kuolemasta ja elämästä kysymys. Sitten jos menu pois, niin ei tehdä samaa virhettä kuin... Mä en ole osattu taas vaippia vielä itsensä käyttää kunnolla, et mikä se on se taktinen... Tasan tarkkaan missä tilanteessa mun kannattaisi käyttää sitä. Tää on käytetty. Vaan tarkoitus tappaa näitä. Peekaboo. Kyllä kiitos itseasiassa tykkään juuri sun pitää hengen. Ai niin. Täällä pomppi. Silloin pori. Noin, silloin kadonneen voimat. Fine resiiniä. Tää on ilmeisesti ihan ok. Sitten... No. Okei. Okay. Keihästyyppi. Vähän
rakastan juurikin niitä keihästyyppejä. Se olisi ehkä pitänyt mieluummin ampua. Tossa ei ollut yhtään mitään järkeä. Näköjään on jotkut lähtee hyökkäämään siinä vaiheessa, että pelaajaa pelaa turhan desenttisesti. Tämmönen niinku käsitys ainakin mulle tuli. Elikkä jossain vaiheessa rupee tulemaan miinuksia, niin tietysti ase on rikki. En mä kyllä nyt halunnut juoda, mutta no joo. Ei sinulta löydy mitään. Ja tuli semmonen fiilis, että mä ehkä tarvin jonkin verran tota... Toi oli äärimmäisen tyylitä. Onneksi se vähän eikä tippumista pehmensi. Tämmönen kaveri. Joo, 2 000 olis sieluja kasassa. Voisi oikeastaan käydä vähän päivittämässä itseään tässä vaiheessa. Here.